Tervetuloa Mubexin videolle. No niin, se olisi Mubex tässä taas, terve. Clash Royalea taas, mutta meitä silloin toinenkin akkontti ja mainilla tosiaan on vaihtanut nimiä. Mutta tosiaan tämän toisen akon nimi on nyt sitten Mube2 YouTube FI, koska muistaakseni se ei sopinut, että Mubex2 YouTube FI. Ja maini on Mubex YouTube FI, niin tää on nyt sitten Mube2 YouTube FI. Ja näin. Ja tälläkin mä aion joinaa saman klaanin. Mä tiedän, että on myös joku on tehnyt lainaa ja kakkosen. Se on tehty ilman lupaa, mutta joo, se saa olla aivan mulla faniklaanina, että saa olla vaikka 10 lanaajaa. Että jos joku haluaa tehdä sitten lanaajaa 3, 4 ja muuta, niin totta kai saa tehdä. Ja siellä voi sitten keskustella vaikka mun videosta, mistä ikinä haluatte sitten, mutta niin. Mä en sikäli ota kantaa siihen, että mä oon vaan tuolla lanaajat ykkösessä ja sinne mä on tarkoitus se klaani niinku kehittää sillä lailla, että mahdollisesti siis ainoa eri homma siinä on tavallaan niinku, että siellä saattaa olla jotain mun tuttuja, jotka ei ole niin kovia, mutta se yritetään saada niinku aika kovaksi ja muuten aktiiviseksi se klaani, että muihin menee sitten semmoset, että sitten pahoittelen, jos sieltä tulee kikattua jotain ihmisiä, mutta niin se pyritään nostamaan jopa ehkä Suomen top 10 aikanaan. Mutta mennään tällä nyt pelaamaan. Me yritetään saada tämä mahdollisimman hyväksi level 3 sitten. Tai nyt ensiksi 3 levelille, että pääsen siihen klaaniin. Näin, kaikki pelit mitä tällä on nyt tähän mennessä pelannut pottia vastaan ja sitten yhden pelin tuossa ennemmin, niin kaikista teette 3 tähteä. Että tulee varmaan muutosta sitten siihen ehkä. Tämä teki kovan höökin. Tai itse asiassa mä tein tuon. Pärjäisiköhän näille jo? Kyllä. Kuole. Yes. Sillä se. Ja älä kuole, pomperi. Kyllä kuoli. Varmasti toi pomperi teki musketiiriin nyt vähän. Damakea. Yritetään nyt saada. Ei me saada tuota tornia varmaan. Tää on vähän niinku smurfi niinku CS se oli, että vähän silleen parempi ehkä taidolta kuin muut. Saa muita vähän rageemaan. No, älä nyt ragee. Vähän peukkua ylös nyt. Nyt well played it. Yritetään olla mukavia pelaajia, ei olla semmosia vattumaisia. Mitäköhän sä teet? Katsotaas, mitä se saisi aikaan. Tää on vähän huono yhdistelmä sikäli. Nyt se musketiiria vastaan, voi olla aivan toivoa. Tänne archerikin sinne. Ai, kun teki just nuo arvit. Musketieri siinä on vähän paha, mutta kyllä me saadaan tää torni siitä. Näin, mulla on musketieri sieltä pois. Bomberin saa sieltä pois. Äkkiä knaitti sinne toiseksi tankiksi ennen kuin... Et! Ammu sitä vitsiä. Ei me saatu main toveria. Yritetään kerätä nyt uuteen hyökkäykseen vaan. Yritetään kolmea. Tänne knaitti tuli. Kerkäs se knaitti tulla tänne, niin mä saisin hyödyt siitä. Paska, kun se kerkisi tehdä siihen. Ampukaa se. Äkkiä näkö charge... No, se sai mulle. Tämä ei ole mikään kovin paska, ja täälläkään nyt kaikki toki mitään huonoja on. Otetaan sinne vähän knaittia tankkaa ja otetaan sinne vähän goblinjakin. Sille ei voi olla nyt kovin paljon noita. En tiedä, onko tuonne vörtti, mutta ammutaan se nyt, jos se vaikka olisi sinne tehnyt jotakin. Eipä se tehnyt. Mä veikkaan, että 3 me ei saada. Tää kun tuotuhan tankkaamaan, että ei se nyt paras vaihtoehto ollut, mutta suojataan tuo torni nyt siitä. Turhaa yritin sitä, aina siellä oli pomperi, mä en huomannut. Sitä 3 yritin liian kovaa. Mä olisin voinut 2 saada, mutta ei sillä nyt sikäli, ei sillä ole vissiin edes niin paljon sillä lailla tavallaan merkitystä. Joku pieni määrä silloin, pieni ero silloin noihin droppeihin. Voikin siellä niitä goblinia, mutta tuolla saa vähän lisää aikaa. Fair play, good game, good luck ja peukut ylös. Näin. Sieltä. Hänkin taisi olla jonkinnäköinen smurfi, musta tuntuu. Mutta droppit nousee kovaa ja silver chestä ja pukkaa, niin tällä on noita niin avustaan sieltä nyt vähän, että me saatais tälle se level 3 mahdollisesti. Fireballia mä edes käytä, mistä turhaan. Varmaan pidän
Tuolla saisi leveliä, mutta siitä tulee turhaa leveliä, mä en sitä edes käytä. Ja Spear Goblinia mä luultavasti en ota, ellei mä sitten tekisi. Nyt ei tule balloniakaan, musketeeri on ehkä vähän semmonen turhahko. Ei ole vielä balloonia vastassa. Oikeastaan tuolla. Valkyria, no se on nyt tullut aika paljon paremmaksi. Pitäisikö Valkyria ottaa sittenkin? Spear Goblinia, kun mulla on kuitenkin archerit sitten. No itse asiassa. No katsotaan sitä nyt sitten. Toisaalta se maksaa 4. Että. Niin, good luckia vaan. Mä en laitan good luck peukku, mutta toisaalta tää peukulla on niin väliä. Peukutuksella. Siinä mielessä. Vai tuo oli kyllä sikäli aika huono. Huono veto, jos olisin hän, niin. Mikäli se nyt sai tuosta mun. Jaa. No voihan nyt sä tuut sieltä sitten tommattiin sille. Mitä hän nyt tekisi? Mitä on tommoset? Mitä nyt saa tuo puolustus? Mä nyt sain tonne vähän damakea. Mä veikkaan, että tuo pomperi sain siitä aika hyvin. Ja tää tekee mun aika hyvin damakea, mutta tuhotaan nyt tuo. Näin, sitä harhautetaan vähän, kun on paljon joukkoja ja näin. Ja sitten äkkiä goblinit sinne. Ja toivottavasti sillä ei ole arvoja. Älä sano, että sillä on arvoja. Ei näy se olevan. Tässä aluksi yleensä paljon on. Oli sillä, mutta vähän sikäli huonoin aikaa. Tää on aika tasaista, well playedia. Tuo prinssi on kyllä aika upea, se pitää saada mun dekkiin vaikka vitsin tilalle tai. Mutta niin, se pitää tälle. Second Dakolla saada. Mitäköhän sitä nyt? Good game, no ei nyt vielä. Aha, no voi se nyt olla aika. Aika pahasti good game kyllä joo. Ups. Älä kerkeet sarkee. Ei kerkee, ei. Kumpi nyt saa aikana on periaatteessa se tässä loppeleessa. Pahalta näyttää, että se saa. Mutta niin saan minäkin luultavasti, saanhan minä. Tuo vaan pahasti se tarkee siitä, ei. Se oli kyllä niinku pahin peli, ei voittoputki meni tässä. Mutta mä nyt en olekaan muutenkaan mikään tässä mikään pro. Niin niin. Mikähän vitsi tankattu sieltä. Taas kun sieltä tuloa. Tuo on paha, tuo on paha. Ei nyt ei väärinpäin. Nyt en kyllä vähän väärinpäin tätä touhua. Kyllä vähän väärinpäin. Sikäli vähän väärinpäin. Ei sekään tuota. Ai sai! Tää prinssi oli ja OP nyt. Sieltä tullaan Pekkaakin. Tää on vähän pelannut. Tällä tää akko on paljon vaarempi tää. Tää vihu, ettei sikäli ihme kun voittaa. Tää on kaikki, tällä on nyt tullakin voitettua tässä, että tämä nyt sitten kusee. Ja onhan nyt aika huono, oh, nyt oli tähän niinku justiinsa näin, että aika huonoja vetoja. Oli, että well played, good game, good luck ja peukut. Se on tollanen aika perus lopetus, mulla yksi droppy vaan meni. Oliko sillä droppyja niin paljon, mä en kattonut. Paljon sillä oli droppyja? 60. Meillähän oli tässä on sama verran. Miten mä menetin vain yhden? Ei kai siinä sitten. Jaa. Tiedän, mä pistän varmaan nopeutuksella tästä muutamaa peliä nyt sitten.
Joo, kai me lopeteltais tämä episodi tähän niin. Tällaisilla korteilla tällä hetkellä mennään. Te pitää katsoa vähän tuota dekkiä sitten myöhemmin, mutta meitsi kiittää kuittaa. Nähdään ensi videossa. Se on moikka, moi, moi. Morjes.